No niin, ja tänään puhutaan vähän videopörssihommista jälleen kerran, nimittäin viime vuonna tein samanlaisen jakson, eli käydään edellisvuoden parhaimpia, eli niitä kovimpia videopörssin kauppoja läpi. Ja jos et tiedä mikä on videopörssi, niin se on semmonen ohjelma, mitä teen live-lähetyksinä tällä kanavalla sitten, että käydään aina huutonetin näitä kovimpia videokauppoja, DVDtä, Blu-rayta ja 4K:ita ja VHSiä läpi, että mitkä on mennyt kovimpaa hintaa ja about kuukausittain teen tämmöistä ohjelmaa, ja jos katselet tätä ohjelmaa nyt silloin kun mä julkaisen tän, niin huomenna on jälleen kerran taas videopörssilähetys, eli tammikuun parhaimmat myynnit, ja se on tammikuu 2025. Tosiaan viime vuonna tein kanssa tämmöisen lähetyksen, tai ohjelman, missä käydään sitten edellisen vuoden kauppoja läpi, ja mulla on nyt tässä DVD, Blu-rayt ja VHS sitten, ja se mitä mulla viime vuonna ei ollut, niin mulla on tässä edessä nyt sitten tietokoneella auki tämä Videospace.fi, mihin on kerännyt sitten pitkin vuotta 2024 näitä kovimpia kauppoja sitten, että tässä on nyt kätevämpi sitten niin kuin selata näitä sitten, että edellisen vuonna mä katoin ne sieltä Excelistä, mikä mulla on, mutta nyt nämä on ihan tällä mustaa valkoisella, koska huutonetti mun mielestä säilyttää vain 3 kuukautta niitä myyntejä, niin siihen ei voi aina palata sitten, mutta nyt on tosiaankin lista edessä ja mustaa valkoisella, ja tässä edessäni on niiltä osin, mitä mulla on itselläni fyysisenä näitä, niin voin näyttää tässä ohjelmassa sitten. Ja älä nyt unohda sitten sitä huomisen lähetystä, silloin aloitetaan taas alusta ja mulla on pari uutta kikkaa siinä hihassa sitten huomenna. Mutta mennäänpä nyt siihen itse asiaan, eli videopörssin kalleimmat kaupat vuonna 2024 ja aloitamme Blu-raysta sitten, ja mä oon listannut, oikeastaan näitä ei kauheasti ole tässä mun listalla, ja hei huom, saattaa olla, että jotain multa on unohtunut pistää ja jotain mä oon vaan niin kuin epähuomiossa ollut jättänyt pistämättä, että niin kuin näin. Mutta jos tulee jotain huomioitavaa, niin pistä ihmeessä kommenttia sitten. Aloitetaan täältä ihan pohjalta, että Kellopeli Appelsiini, eli tämä suomalainen suomikantinen Blu-ray on mennyt hintaan 50 sitten tässä videopörssikaupassa. Eli kohtalaisen kallis hinta mielestäni, koska tämähän on laajasti saatavilla oleva filmi, mutta joku ilmeisesti kerää näitä suomalaisia kansia sitten mielenkiinnolla sitten. Sitten on Masters of the Universe, eli Dolph Lundgrenin live action elokuva. Myöskin hintaa 50 mennyt tämä sitten tämä kyseinen Atlantic-filmin Blu-ray, ja sehän on myös mennyt 90. Anteeksi, oli 68 € se hinta, ja sitten on 90 se hinta, tämä Atlanticin Blu-ray sitten. Näitä, tai mulla Kellopeli Appelsiini on tuo jossain, mutta mä en nyt ottanut sitä tähän. Sitten on Masknaamio, sehän on ollut monta kertaa mulla esillä tuossa videopörssissä, ja tää on ollut kysyttyä tavaraa, nimittäin Maski on mennyt myyntiin sitten videopörssissä hintaan 69 ja sen lisäksi myös 160 ja syyskuun lähetyksessä tää 160, että perskate sentään kyllä siinä on. Itse asiassa molemmat näistä myynneistä on ollut syyskuussa, että on ollut vähän hintahaitaria siinä sitten syyskuussa, kun Maskia on ostettu sitten. Sitten tietysti luonnollisesti serbialainen elokuva, eli Serbian film, 79 € on myyty, ja tää on tosi monta kertaa ollut videopörssissä. Saattaa olla, että viime vuonna näitä meni enemmänkin, ja mä oon vaan unohtanut tämän vaan kerran, tai muistanut vaan kerran lisätä tämän tälle listalle, mutta 79 €, ja muistaakseni tää on mennyt niin kuin ihan 100 molemmin puolin sitten kyllä tää Serbian filmi, että se on kysyttyä tavaraa, vaikka varmaan moni ei kauheasti ehkä pidä sitä hyvänä elokuvana sitten, mutta onhan se kuriosiitti sinänsä kyllä toi. Sitten on tää Sam Raimi-elokuva Nopeat ja kuolleet, ja se myytiin semmoiseen hintaan kuin 83 € ja syyskuussa on mennyt. Tätä mulla ei itsellä olekaan, ja joskus on kerran nähnyt tämän elokuvissa, ja muistaakseni ihan katsottava ja kova näyttelijäkaarti. Kenny Hackman ja Russell Crowe ja Leonardo DiCaprio ja tietysti Sharon Stone siinä. Että tää tekisi mieli nähdä joskus uudestaan tämä Quick and the Dead. Sitten on iso mälli, nimittäin Apinoitten planeetta 40-vuotisjuhlajulkaisu. Ja tässä on kaikki Apinoitten planeetta leffat sitten, ja
Tässä muuten Videospacessa pystyy nykyään katsomaan tämä keskimääräisen hinnan, mitä käyttäjät on siitä maksaneet. Eli halvimmillaan 30, kalleimmillaan 93,70 € on siinä. Ja se on 89 € ollut tässä Videopörssin kalleimmissa kaupoissa on sitten ollut tämä kyseinen filmi. Onhan tässä monta leffaa kyllä ja odottelisin kyllä innolla, että tämä tulisi jonain päivänä sitten 4K:lle. Ainakin toi ensimmäinen Apinoiden planeetta. Kyllä se sen verran klassikkoleffa kyllä on mielestäni, että ansaitsisi sen. Sitten tuttu elokuva on ohjelmasta jälleen kerran Piina. Kyllä Piina hintaan 122 € on mennyt ja tätäkin on useamman kerran mennyt Videopörssissä, mutta tämä on mielletään yhdeksi harvinaisimmasta näistä Blu-raysta ja halutuimmista kyllä, että se on sillä mielessä kova setti kyllä. Kathy Bates ja loistava filmi kyllä on. Sitten tämmönen leffa kuin Flatliners Raja tuntemattomaan on myös 153 € hintaa ja 159 € hintaa sitten, että tämmönen harvinaisuus, molemmat on jälleen kerran näköjään marraskuussa on mennyt sitten tässä, että siinä on ollut kallista settiä on ollut kyllä silloin, että en tiedä, mä muistan itse kun tämä tapaus oli, niin siinä oli kova, tai siis kummallisesti tuli niinku samaan aikaan, niinku melkein samana päivänä tuli nämä 2 myyntiä sitten ja tarkasti, että ne ei ole mitään eri myyjiä tai vahinkohuutoja, että kyllä ne on mennyt ihan kovaa hintaa. Mäskistä puhuttiin jo ja sitten Jokikyttä, tätä mä en ymmärrä, siis herra jumala, Bruce Willis Jokikyttä, siis mielestäni tosi keskinkertainen elokuva, tämä Striking Distance, mutta jostain syystä tämä on ihan vitun harvinainen ja haluttu filmi, että tämä on 211 € mennyt viime vuonna ja aikahan siinä oli sitten kesäkuussa on mennyt tää Jokikyttä. Ja en nyt ihan ymmärrä tätä hintaa, että siellä oli mun mielestä paljon huutajia niin kilpailu, huomaa, että kilpailua oli sitten. Mennäänpä sitten tonne DVD-osastolle ja aloitetaan tuosta Teräshermosta. Eli Teräshermo Perskate, se on 111 € on mennyt Teräshermo kyllä. Tää on kans hyvä. Tää on melkein joka kuukausi Videopörssissä. Saa nähdä, onko huomisessa lähetyksessä taas Teräshermoa, mutta tää on aina yleensä, siis en tiedä, niin kuin luulisin, että siihen tahtiin, mitä näitä niin kuin vaihtaa omistajaa, niin tämä hinnat ei olisi korkealla, mutta kyllä nämä yleensä on niin kuin plus 100 on toi Teräshermo sitten. Ja sitten oli Bulttipoissit, tämäkin oli hyvä, tämä Bulttipoissit on myynty 120 viime joulukuussa. Niin tämä Bulttipois-paketti, että siis toi on niin kuin julma rangaistus, jos joutuisi katselemaan Bulttipoisia. Joku on sen joutunut katsoa varmaan. Sitten tämmönen leffa, mikä on tässä peräti 4 kertaa tässä listalla, on tämmönen kuin Damaskus. Ja tää on tämmönen Humphrey Bogart-elokuva. En ole kyllä todellakaan nähnyt 51 vuodelta, mutta viime vuonna se oli myyty peräti 4 kertaa toukokuussa, huhtikuussa ja 2 kertaa heinäkuussa. Ja korkein hinta on ollut 230, halvin hinta on 120 ja sitten oli 140 ja 156. Että tää on näitä Egmontin leffoja, että se on just Egmontti on se, mikä jostain syystä näissä DVD-keräilyissä se maksaa tosi paljon, että se on haluttu sarja tai se semmonen niinku julkaisijasarja, niin, ja ne on niitä ihan DVD-alkuaikoja ja siinä kyllä kistä, että julkaistiin paljon hyviä leffoja, niin sen takia se on haluttu kyllä, että aina kun näkyy tommonen Egmont-logo, niin kannattaa ehkä ottaa talteen, varsinkin jos halvalla saa. Sitten on Skyscrapersi, perkele, ai, Anna Nicole Smith, ui, mikä näyttelijä, mikä niinku hänen näyttelijäavunsa ovat kyllä niinku vailla vertaa, että niiden takia hänet on varmasti pestattu myös Skyscraperi, rauha hänen sielulleen. Mutta Skyscraperi on vaihtanut omistajansa, jälleen kerran tämäkin on 4 kertaa vaihtanut omistajansa tänä vuonna kyllä, että Skyscrapersia on tää on niin kuin enemmänkin, mutta nyt puhutaan viime vuodesta, niin Skyscrapersia on
Kesäkuussa myyty 127, toukokuussa 121 ja sitten syyskuussa 142 euroa ja sitten on marraskuussa 61 euroa ja sitten on joulukuussa 150. Että hinnat heittelevät, mutta siis ihan loistava roska-elokuva ja kyllä tässä on 2 isoa syytä, miksi kannattaa tämä elokuva katsoa kyllä tämä Skyscraper ja se on ensimmäinen tietysti hienot näyttelijäsuoritukset ja toinen mahtavat erikoistehosteet. Tai sitten se on jotain ihan täysin muuta, mutta tää kannattaa, jos Kirppiksellä tulee vastaan, niin ehdottomasti kerätä talteen kyllä. Että sitten on toinenkin tää Replay-julkaisu, niin Anna Nicole Smith, ja se ei ole niin harvinainen, se on To the Limit, niin sekin kannattaa pitää mielessä. Joo. Sitten hei, seuraavana tässä meikäläisen listalla on Judge fucking Dredd, man. Judge fucking Dredd. Judge Dreddia on viime vuonna myyty 4 kertaa. Hinnat on pyörinyt 60, 70, 94 ja 125 ja viimeisin noteeraus on sit marraskuulta sit 70. Että tää on jostain syystä kanssa tää Judge Dredd on aina semmonen niinku en tiedä, siis niinku, okei, tätä ei ole julkaistu suomiteksteillä niinku DVD-levymuodossa muuta kuin tämä. Että se on varmaan se, mikä houkuttaa ihmisiä. Tää on just näitä aika DVD-alkuaikojen leffoja, koska siellä on ikäraja on toi vanhanaikainen, toi 16 ikäraja siinä, niin se on se, mikä tää on harvinainen, mutta kyllä tätäkin myydään tosi usein, että ihmettelen vielä, että hinnat on noin korkealla, mutta katsotaan, näkyykö taas Judge Dreddia sitten tänä vuonna sitten. Joo. Muuten mä oon pistänyt tähän listaan linkin tähän videon kuvaustekstiin, että voitte käydä omaan tahtiin selaamassa ja sieltä suodattaa niitä formaatteja. Oletuksena tämä lista näyttää kaikki myynnit, DVD, VHS ja Blu-ray, mutta sitä voi suodatella siinä ja itse tutustua näihin sitten. Mä en näytä todellakaan kaikkia, että mä nyt keskityn tässä niihin kalliimpiin sitten tässä ohjelmassa. Ja seuraavaksi kallis on Kuolema tulee kahdesti. Brian De Palma, loistava filmi, eli Body Double, ja se on myyty. Tätä on harvoin nähnyt kyllä myynnissä, että yhden kerran muistaakseni, ja se oli tämä 130 oli viime maaliskuussa sitten on maksettu tästä Body Double-leffasta sitten, että ei todellakaan usein näe myynnissä siitä. Sitten hieman erikoinen entry tähän listalle. En olisi ikinä usko, että menee näin kalliilla, mutta Delta Force. Siis Delta Force on 134 euroa mennyt viime vuonna huutopörssissä sitten ja itse olen ostanut tämän silloin. Muistaakseni Anttila halpa hyllystä ostanut, että näin. Ja onhan tää kyllä huippuleffa. Kansi on kyllä ihan paska, mutta niinku huippuleffa ja haluttua tavaraa sitten. Nämä on näitä MGM ja ihan DVD-alkuaikojen julkaisuja, koska tässä on tuo K16 tarra sitten, niin se tietää sitä, että tähän on julkaistu niin kuin silloin ekojen joukossa sitten, että ei tule usein vastaan kyllä sitä. Sitten Damaskuksesta puhuttiin ja Skyscraperista puhuttiin ja sitten oli Musta tuulipylly, eli Musta tuulimylly. Huippufilmi Michael Caine näyttelee tässä rikoselokuvassa, jonka on ohjannut Don Siegel, eli Dirty Harryn ohjaaja kyllä. Ja nyt on vähän aikaa, kun tämän on katsellut, mutta oli kyllä hyvä filmi ja se on tässä 70-luvun toimintaa kyllä niin brittiläistä. Eikö tämä ollut? Muistaakseni tämä oli brittiläinen? Voin kyllä muistaa väärinkin, mutta jo. Tän joskus sain Arsilta jonkun vaihtokaupan yhteydessä, että haluaisikohan Arsi takaisin, jos mä sanon silleen, että juman kautta tämä myytiin tosiaan hintaan 149 euroa viime vuoden maaliskuussa sitten, että huijaa sanon minä kyllä, että huippufilmi, mutta en tiedä onko se sitten ihan ton arvoinen sitten, mutta niin kun jonkun mielestä sitten on. Sitten tässä on kans tuttu filmi Tohtori Morean saari. Mulla ei oo tätä leffaa, mutta viime vuonna se on mennyt kahdesti sitten videopörssissä kaupaksi. Eli 157 euroa ja 150 sitten. Että se on ihan hyvä saavutus sitten, että on tää harvinainen levy ja joskus mä itekin etin tätä, mutta en mä nyt, siis
Tää on ilmeisesti täyskuva, joo, aspect ratio 1.33, eli tää on niinku leffa, mä tiedän, että se on kuvattu laajalla skopekuvalla, ja mä en niinku voi ymmärtää siitä. No Finkinolta tuli tällainen kummallinen sarja, siis muutamia filmejä tuli, missä on pelkästään suomenkieliset tekstit ja sitten niinku täyskuvalla, että onkohan ne niinku suoraan jostain videomastereista toteuttanut näitä sitten. En tiedä, en todellakaan tiedä. Tää kyllä näyttäisi siltä, että tässä on uudenlainen tää ikärajapallo ja lukeekos täällä sitten, että Year of Release 2006, että vois kyllä kuvitella, että niillä on ollut niin kuin, tiedätkö, tekniikkoja sen verran hallussa, että ne osaisi tehdä niitä muista kuin videomastereista, mutta tätä minä en todellakaan tiedä sitten, mutta harvinainen leffa sitten on tämä Moreau kyllä. Sitten seuraavaksi on Charles Bronson klassikko jälleen kerran ja haluttu Bronsoni ja sanoisin, että saattaa olla Suomi Bronsoneista se ehkä harvinaisin, ehkä. Ainakin harvinaisimpien joukoissa kyllä. Eli Red Sun, verenpunainen aurinko ja ohjaajana on tietysti toi Terence Young, joka on siis pari ekaa Bondia ohjannut sitten ja muun muassa. Ja Ursula Andresi ja sitten Bronson ja Toshiro Mifune ja Alain Delon. Vähän tämmönen eurowesterni. Näin. Ihan ok, ei mikään maailman paras westerni, mutta ihan ok. Vähän erilainen westerni on tässä kyseessä ja tää on aina menee kalliilla hinnalla ja tässäkin tapauksessa niin on viime vuonna myyty niin 155 €. Yksi myynti, muistaakseni oli vaan yhden kerran sitten, tai ainakin mun listalla on, mutta jos niitä oli enemmän, niin en ole sitten merkinnyt. Itse maksoin 70 näkyy tässä. 70 maksoin 2020 vuonna, että siinä on tullut semmonen coolit puolet lisää hintaan sitten näköjään tähän. Red Sunny, yeah man. Tässä oli taas Damaskusta ja Tohtori Moron saalia 3 kaverusta. Näitähän on myyty pariinkin kertaa viime vuonna. Eli, ensin maaliskuussa 182 erkkiä ja sitten 80 päivää, tai siis heti seuraavassa kuussa niin sitten 161 € on mennyt, että tästä on ihan hyvää hintaan kyllä niin kuin pistetty, että kyseessähän on John Landiksen komedia, missä näyttelee Chevy Chase ja Steve Martin ja Martin Short sitten. On nähnyt tämän 1 000 000 vuotta sitten, tosi kauan aikaa sitten, että mä en osaa. Muistaakseni tää oli ihan hauska, mutta nämä saattaa olla just näitä, että niin kun, no kun sen kattelee uudestaan, niin ei tää ehkä ollut niin hauska, mutta tai sitten ne. Voi olla, että tää on ihan sika hyvä, mutta I don't know. Mutta kallis se on. Haluttu ja kallis kyllä leffa on. Samoin kuin on tämä Vieraat ulkoavaruudesta. Jees. Elikkä toi Jack Arnoldin science fiction elokuva ja niitä Jack Arnoldeja julkaistiin Suomessa 3 kappaletta. Tämä Kutistuva mies, Incredible Shrinking Man ja sitten toi se hämähäkkifilmi, se Giant Spider, vai onko se vaan Spider? Sitä Spideria mulla ei ole. Mä oon sen yhden kerran nähnyt myynnissä ja silloin luovutin huutamisen jonkun 120 kohdalla, kun oli niin nynnysaakeli. Mutta sitä mulla ei ole, mulla on se toinen, se Incredible Shrinking Man. Ja tää on kans tosi harvinainen, mutta se tarvitsisi vielä hommata se Spider-filmi sitten. Niin sitten olisi kaikki Suomessa julkaistu Jack Arnold. Ei muuten ole edes videolla julkaisu, VHS:llä. Ei ole julkaistu yhtäkään Arnoldia, että kyllä se on tässä, ne 3 on suomenkielisellä tekstillä. Tai no en tiedä, en mene siitä pistää päätäni panta, etteikö niitä olisi ehkä ne jo, niin kuin toisessa maassa julkaistu sillä, että niissä olisi suomenkielinen teksti, mutta niin kuin se mitä on suomenkielisellä kansilla julkaistu siis. Ja tätä oli sitten myyty semmoiseen hintaan kuin syyskuussa 193 € ja sitten toinen on sitten, onko mulla vahingossa tullut vaan 2 kertaa tää? Taitaa olla nyt tuplamerkintä meikäläisen. Hyi. Otetaan se pois tuosta se toinen, niin se on sitten, ei jää sinne kummittelemaan. Tosiaan voitte itse käydä selaamaan tätä listaa, kun menette tuosta linkistä, mikä on tämän videon kuvaustekstissä sitten. Damaskus oli taas 230 siinä. Sitten Manchurian kandidaatti, ja nyt ollaan jo korkeissa hinnoissa. 270 €. Muistaakseni yhden kerran aikaisemmin, taisi muuten olla jopa 2024 vuoden kalleimmissa julkaisuissa mukana tämä Damaskus, ja silloin se meni kans tosi kovaa hintaa, mutta 270 nyt viime vuonna, eli
tosi hyvä toi John Frankenheimerin klassikkoleffa, missä jätkä on aivopesty ja se tulee sitten Amerikkaan. Se on tällainen, tiedätkö, niin salaliittoelokuva ja tämmöinen niin, mind control-elokuva kyllä, että suosittelen tosi lämpimästi tätä kyllä, se kannattaa nähdä, mutta tämä voi olla monelle, siis jos ei tämä tule kirppiksellä vastaan, niin saattaa olla hinta ehkä suolainen sitten kyllä, että. Ja tätä mulla siis ei ole itsellä, jos en sitä vielä sanon. Sitten on Fennada-filmi, juman kautta, tässä on vaikka kuinka perkeleesti elokuva, Fennada täydellinen kokoelma, mulla ei varmaan edes listattu kaikkia, tässä on mun mielestä, niin kuin, onko tässä 200 elokuvaa, mulla on loppunut 63 tämä listaaminen. Ehkä joku voi jatkaa niitä sitten listaamista. Tämän. Mutta tässä on vitusti elokuvia, siis ja montako DVDtä. 63 levyä tässä on. Ei mitään järkeä. Ja tämä on mennyt sitten viime vuonna, näköjään on mennyt 2023 on 214 €. Tämä taisi olla siinä viime vuodenkin ohjelmassa sitten mukana. Ja sitten on 300 € mennyt tai viime vuonna sitten. Sitten tässä oli tämä surullisen kuuluisa Vanha sua janottaa. 375 €. Tää oli semmonen, kun videopörssissä näitä aina sellaisia. Mä olin sellainen, sydän hyppäs kurkkuun, kun mä näin tämän hinnan. Ja sitten oli heti toisen kerran tullut myyntiin lähtöhinnalla 60. Ja mä niinku piruuttaa huusin sitä toista kertaa. Ja tää ei edes ole sama julkaisu. Tää on satana Columbia TriStar julkaisu. Ja mä olin ihan varma, että joku huutaa tätä niinku sen ohi sitten, että mä huusin sitä kerran. Koska mä olin ihan varma siinä, vähän juovukspäissä ehkä olin siinä, niin ihan varma siitä, että tää oli se sama levy. Tai no, en keskittynyt tarpeeksi. Ja sitten huusin piruuttaan siinä ja mä ajattelin, että kyllä joku huutaa sitä, koska tää on mennyt näin kallella hinnan. No ei vittu huutan. Mä ostin tän, mitä tää maksoi, 80 ja sit postikuluna tai jotain. Mä pistän tän nyt sitten huutonettiin ja se on huomenna sitten, katsotaan, että meneekö tää kaupaksi. Vittuinuksessa mä pistän lähtöhinnaksi, mä pistän 10 senttiä lähtöhinnaksi tähän, että katsotaan sitten, tuleeko tälle huutoja sitten. Niin se päättyy se huuto sitten huomenna illalla sen lähetyksen aikana, mä katon ja voi olla, että tulee persnettoa sitten, että mitäs mä nyt vielä, katsotaan, mitäs mä maksoin tästä julkaisusta. 68 €. Mä en ole ihan varma, kuuluuko tohon toi postikulu. Todennäköisesti ei kuulu postikulut. Niin. Mutta katsotaan, tuleeko persnettoa, koska 68 on tästä maksanut sitten jo. Yes. Sitten vielä yksi DVD ja DVDt on done. Tätä ei ollut meikäläisellä tätä kyseistä levyä. Tää on ihan legendaarinen jo syntyessään. Anatomia. Tää taisi olla viime vuoden kallein DVD ja sitä se on niin kuin tänäkin vuonna sitten. Anteeksi, 2023 vuoden kallein ja sitten on 2024kin. Eli Anatomia. Myyty, tämä on kaikkien aikojen kallein DVD-noteeraus ikinä. 2023 heinäkuussa. Myyty hinta on 669 €. Mutta sitten viime vuonna huhtikuussa, ei sekään huono, 399 € tämä kyseinen Anatomia-elokuva sitten, että tämä on jonkin sortin, niin kuin, siis Egmontin julkaisema ja jonkin sortin niin kuin tämmöinen saksalainen euro tämmöinen slasheri sitten, että vai onko se saksalainen, mutta kuitenkin niin ainakin se tuntuu silloin tälle saavuttavan suuria hintasväärejä sitten, että olen mä nähnyt sitä, on siellä semmoisia, joka kokeilee sitä hintaa, että on ollut samoja hintoja, niin kuin osta heti hintaa just tyyliin niin kuin 300, mutta ei ole mennyt kaupaksi, mutta katsotaan meneekö tänä vuonna sitten Anatomia kaupaksi. Sen me näemme sitten tänä vuonna tulevaisuudessa. Eli älä missaa pörssilähetyksiä. Niitä voi katsella livenä tai sitten myös jälkitoistona. Sitten tietysti VHS, ja mitäs meillä viime vuonna onkaan sitten VHSistä. Aloitetaan Made in Sweden, ja tämähän oli semmonen, tää oli tosi yllättävä ostos tai kauppa, koska mä en ainakaan ole pitänyt tätä mitenkään älyttömän harvinaisena, mutta tämä myytiin sitten viime vuonna syyskuussa hintaan 256 €. Jesus freaking Christ. Mä ostin tämän vuonna 2020 hintaan 10 € ja on ihan varma, että tää oli huutonetissä kyllä.
Joo, Huuton nettiin on kirjoittanut tähän kyllä, että se oli ostettu sieltä, niin huhuja. Että kyseessähän on siis, onko tämä ruottalainen seksi-elokuva, missä näyttelee Kristine Lindberg, että voisiko se olla johtunut siihen, että tämä hinta on kasvanut sit, kun Kristine Lindberg on tullut vähän tunnetummaksi. Mene ja tiedä. Tätäkään en ole katsonut, mutta pitäisi melkein tehdä jotain VHS-ohjelmia, missä niinku oikeasti katsoo näitä. Oikeasti niinku pistetään ratingia siitä, että onko se hyvä vai onko se huono. Sitten tämä surullisen kuuluisa Luka-lähetys, missä Luka oli vieraana ja lähdettiin vähän kilpailemaan Huutonetissä sitten, kun tämä oli tämä Batman, se minkä mä todellakin halusin sitten. Ja tästä minä maksoin, tämä on minun kauppani ja minä maksoin 265 € tästä kyseistä filmistä sitten. Mutta en mä voinut hävitä siinä, kun se oli live-lähetys ja vähän viinaa oli verissä siinä ja sitten kaikki kannustaa siellä ja itse myyjäkin on siinä vieressä ja kannustaa juomalla viskiä, että ota Ville, huuda vielä lisää, niin otetaan viskiä tällä. Mitä mä voin tehdä? Mitä mä voin tehdä? En mitään. Mun oli pakko vaan niinku huutaa lisää. Kunnes sitten se tärskähti. 256, no kyllä se aika vitusti on hintaa niinku leffasta, varsinkin tämmönen, mikä mulla on Blu-rayn, mut hei, tää on ollut niin kuin en mä tiedä, 20 vuotta hakusessa. Enemmänkin. Muistan niistä elokuva-aitta-ajoista vielä, kun se oli Laukontorilla, niin silloin muistaakseni näin tämän siellä myynnissä, ja se oli ihan liian kallis silloin, että Pikkuvillellä olisi ollut rahaa, tiedätkö, niin kuin tyyli joku, olisiko se ollut joku 150 markkaa tällaista, ei varaa tällä, ja sitten varmaan meni sitten seuraavan kerran, että okei, nyt mulla on se 150, niin ei tätä enää ollut. Sitten voi vittu. Ja sen jälkeen on nähnyt tätä myynnissä, paitsi nyt Lukalta. Ja aivan minttikuntoinen kappale kyllä on, että taitaa olla jonkin sortin varastokappale. Tuskin oli kertaakaan pyöritetty kyllä. Siis tää ei mitään tarroja eikä mitään, eikä minkäännäköistä kulmaa ollut nauhassa kyllä. Että näin. Mutta semmonen Batman. Kerro sinne kommentteihin, että oliko viisas ostos. Sitten Bruce-elokuva. Bruce-Leein ensimmäinen elokuvassa esiintymiskerta, eli elokuva Pikku sisko, jota en ole ikinä nähnyt, mutta oikealta nimeltä Marlowe sitten, eli toi äijä James Garner näyttelee tässä jonkin sortin yksityisetsivää sitten, ja tosi harvinainen toi Esseltä video MGM-kasetti kyllä on kyseessä, ja tämä on yhden kerran nähnyt myynnissä, ja se on tässä tämä, ja pisti ylös 277 € maksettiin tästä Pikkusisko-elokuvasta. Perkele, Pikkusisko saakeli. Ja tää oli lokakuussa tämä kauppa. No niin. Mutta ei siinä vielä mitään. Halloween naamioitten yö sitten. Siinä on vieläkin kovempi hinta. Rainbow Covers, tietysti Rainbow Nordic Covers on kyseessä ja itse ostanut 81 € tämän, että ei mikään suuri taloudellinen menetys, ja se oli vuonna 2018 ja nyt se on sitten 278 € hintaa myyty tämä sitten. Oletan, että se oli VHS, tääkin on VHS siitä sitten. Kyllä se on se Carpenteri on vaan se mikä myy, että siitä ei pääse yhtään mihinkään kyllä, että näin, mutta toi nyt lähinnä välttämättä ei ollut mikään yllätys. Se mikä ehkä voi olla vähän yllätys, niin tässä on tämmönen kuin Pedon on kuoltava. Pedon on nuoltava, eli brittiläistä kauhua tällään Peter Cushing ja mitä kaikkea tässä on, The Beast Must Die. Niin tää on taas näitä Eldoradoja, saakeli harvinainen ja hieno kansi, sikasiisti kansi. Mahtaako olla suomalainen niin kuin uniikki Suomen markkinoille tää kansi? Niin tää on myyty sitten semmoiseen hintaan videopörssissä kuin 286 € kesäkuussa, että ei paha. Ja mä muistan, mä ostin ton samaan kertaan, kun ostin ton Kauhujen talon myös Eldoradota, ja senkin hinta oli 70 sitten vuonna 2016 sitten. Joo. Sitten todellinen yllätys, 299 €, voi helvetti. Erikoisjoukkue 7, eli Jim Wynorski-elokuva, eikö tää ollut? Oliko tää oli toi Andy Sidariksen elokuva? Tää on semmonen leffa, mitä Sidariksella itse asiassa on itselleen oikeutta, koska niinku sitä ei ole julkaistu Sidaris-boksissa. Tää on ihan vitusti leikattu, 5 minuuttia leikattu, mä joskus oikein mittasin, 4 minuuttia leikattu, ja tää silti, muistakin, että tämäkin on ollut pitkään myynnissä, mutta 299 € meni tämä, että jestas sentä. Itse oon maksanut tästä
No ei olekaan hintaa siinä ylössä, mutta niinku, joo, kuitenkin. Tässä on hyvä saksalainen toi digipuukki, toi niin, tämmönen julkaisu. Tää on leikkaamaton versio, saakeli siisti kansi, mutta on tässäkin siisti kansi. Onhan tää nyt hieno julkaisu, mutta pahasti leikattu ja vähän yllätti toi hinta, että melkein 300 sitten oli tosta erikoisjoukosta sitten. Ja sitten on Torso, eli Sergio Martinon giallo-elokuva Torso. Joo, tämähän on, no ehkä mun mielestä vähän yliarvostettu elokuva, että mun mielestä helvetin tylsä elokuva. Kuten kaikki Sergio Martinon giallot, tuppaa melkein olemaan sitten, että Torso-nimi antaa olettaa vähän parempaa sitten, niin kuin, mutta joo, harvinainen kasetti ja itekin maksoin tästä maltaita sitten, että katsotaan tätä. Ei kun 20, mutta tämä taisi olla, tässä on niinku sellainen pieni sellainen viiru menee ensimmäisen joku 20 minuuttia, että vähän huonokuntoisena ostin tämän sitten. Mutta 300 € maksettu tästä marraskuussa, että oho, torso on kyllä semmonen torso. Ja tää ei ole torso, siis se on ihan leikkaamaton versio, jos nyt oikein on ymmärretty. Sitten huomiota herättynyt Kevin Costner-elokuva, eli Malibun kuumat tytöt sitten on tässä Eldorado-videolla. Todella harvinainen, ehkä yksi harvinaisimmista Eldoradoista koskaan. Tämä ostin sitten beettana, se ei ollut näin kallis, mutta oli sekin saakelin kallis. Eli mä maksoin tästä niinku, minä maksoin 200 €, mutta tää Huutonetin kauppa, mikä tässä on 304 €, mutta se Huutonetissä se oli VHS, mutta jos nyt ihan väärin muista, siinä olisi ollut kans kopiokannet, mutta en pistä päätäni pantiksi. Mutta tässä on ainakin aidot kannet ja tää oli beta ja tässä näyttelee semmonen henkilö kuin Kevin Costner, eli Kevin Costnerin ensimmäisiä elokuvia, että jos katsoit sieltä videotalkista, missä mä puhuin VHS-ostoksista, niin mähän näytän pienen pätkän sinne, että missä on Kevin Costner, niin käy katsoa sieltä se, niin, missä se näkyy, mutta Joo, en tiedä, ei varmaan kauhean hyvä elokuva kyllä, mutta Eldorado, muistakaa se on saakeli harvinaista. Sitten tietysti filmi, joka ei esittelyä kaipaa. Jos ei nyt ihan määrin muista, niin se oli Luka, joka myi tämän, niin, ja se oli tosi minttikuntoinen, mikä sillä oli sitten se. Niin hintaan, niinkin korkeaseen hintaan kuin 320 myytiin tämä. Ja aikaisemminhan se oli ollut sitten joulukuussa se oli 122 enää, että toi oli jonkin sortin huutosota oli sitten. Sitten vielä panokset kovenee ja tätä mulla ei ole ja maalauta tämän haluan sitten. Godzilla vastaan Mechagodzilla ja satun tietämään, että se kopio mikä tässä myytiin, se oli värikopio kansilla, koska satun tietämään, että henkilö joka tätä myi, niin oli löytänyt sen alkuperäisen kappaleen Helsingistä. Näitä on tosi vähän. Mä en tiedä minkä takia näitä on niin vitun vähän, koska kyllä näitä jotenkin, kuten näitä muita Svenska Waltersin Godzilloja löytyy, mutta jostain syystä tämä Godzilla vastaan Mechagodzilla on tehty niinku varmaan vielä vähemmän, vielä pienemmällä kappalemäärällä. Tää oli ainoa kerta, kun mä oon ikinä nähnyt tätä myynnissä, ja tää myytiin niinkin hulluun hintaan kuin 425. Muistan, että itekin olin huutamassa, ja sit mä taisin lopettaa siinä justiin tyylin, että 400 kohdan, ja sit mä otan herranjumala. Ei tässä ole mitään järkeä, kun jos niinku, tässä on vielä värikopiokannet sitten, koska että miksi mä jatkan tätä. Tää nyt löytyy Blu-rayna ja mitä kaikkea löytyy, niin mikä järki siinä on. Mutta ei näissä välttämättä yleensä järkeä, että niin älä huoli sitten, että jos se tuntuu hullulta sitten, jos huutelee siellä. Mutta joo, tää olisi semmonen, mikä ehdottomasti kaipaisi hyllyyn, kyllä tämän. Sitten olisi koko Svenska Walters Japsi Monsteri hylly kasassa. Sitten todellinen viime vuoden yllätys, nyt päästään viimeiseen 4 best of, niin tämä elokuva Kauhun riivaamat, mä oon aina pitänyt, että tää olisi joku semmonen 450 ihan ok hinta, nimittäin nämä on Magnum Video ja näitä on paljon tehty markkinoille sitten, mutta nyt se meni kiistatta kalleimpaa hintaa, mitä mä oon ikinä nähnyt, 452 € ja aikaisempi oli sitten heinäkuussa, jolloin se meni 59 €. Mä en osaa selittää, mitä on tuossa tapahtunut tuossa joulukuussa, mutta vittu, silloin on 452. Sitten hei, elokuva Kuolemanlaakso. Ei oo mulla itellä tätä ja tää melkein meinasin ostaa tätä, mutta niin kun en sitten lähtenyt tähän. Eli en tiedä elokuvista mitään. En ole nähnyt koskaan tätä elokuvaa. Sen tiedän, että tämä on tosi harvinainen elokuva, tämä Esseltä video valkokantinen. Ja 501 €. Kolmanneksi kallein elokuva vuodelta 2024. 501 €. Jesus freaking Christ kyllä. Siinä oli kyllä niinku kovat kaupat sitten. Ja
toivottavasti on hyvä leffa sitten ja toivottavasti joskus tää löytyisi sitten niin ehkä vähän halvempaa hintaa, mutta 500, saakeli, se kyllä tuntuu pahalta. Mutta entäs sitten 1000 euron akuankka, että mulla ei tässä kunnollista kuvaakaan tähän videospaceen, mutta mikin ja akun tähtirevy sitten on tässä Walt Disney Home-videota. Ja näähän on näitä Kirjaliiton Select-videoita, tosi harvinaisia Disney-kasetteja, missä on muun muassa se Tron julkaistu ja sitten Black Hole muun muassa ja sitten paljon näitä piirrettyjä tällä ja nämä on tosi haluttuja. Ja tää on 1000 euroa myyty, tonnilla myyty sitten niin kuin viime vuonna ja se on mennyt heti tammikuussa sitten. Tää on uskomaton videokauppa kyllä. 1000 euroa mikin ja akun tähtirevy ja satun tietämään, että se henkilö, joka myi tämän, satun tietämään, oli saanut siis kierrätyskeskuksesta tämän kasetin. Siellä oli toinenkin se Nalle Puh ja Tuulinen päivä. Jos ei nyt ihan sekuta, niin se oli se vielä niin saanut ilmatteeksi nää ja sitten he kysyivät, että hei, onko näillä mitään arvoja? Mä sanoin, että niin kun, muistaakseni oli siinä videopöydissä, mä otin pistä kuva ja se pisti kuvan siinä. En muista mikä lähetys se, olisiko se ollut 2023 vuoden puolella ja sitten joo, että kokeile pistää huutonettiin sitten, jota pistä niin kuin, en mä tiedä, 100 lähtöhinnalla. Ja kyllähän siellä huutoja tuli sitten ja jumalauta 1000 euroa onneksi olkoon sitten sekä ostajalle että myyjälle sitten, pirulauta sentä. Sitten kaikkien kallein oli ja tää oli todella hämmästyttävä myynti, niin kuin bravo. Vuoden 2024 kallein videopörssikauppa on kiistatta Book Rogers sitten kyllä. 1000 euroa 51 euroa ja 50 senttiä. Book Rogers, eli tää on vähän niin kuin näitä Galactican näitä, siis onko tää TV-sarjan pilotti tai joku tämmönen, tai sitten niin TV-sarjasta koostettu joku tämmönen elokuvatyylinen versio sitten, että mä en ole ikinä nähnyt tätä myynnissä, tää on todella harvinainen niin kuin myyjä, siellä mainittikin tässä, mutta se on nyt siinä sitten niin kuin mustaa valkoisella, että niin kuin marraskuussa 2024 tämä oli myyty siinä sitten ja tästä siinä tein muistaakseni videolle sen lähetyksen, että Book Rogers oli siinä, niin oho. Tää oli kyllä niin kuin, siis vuoden niin kuin yllätysten yllätys kyllä sitten oli tämä. Jep. Noniin, mutta siinä oli viime vuoden videopörssikauppoja. Pistä tykkää, jos tykkäsit tästä kertausvideosta ja kommentoi ihmeessä ja kysy, jos tuli jotain kysyttävää. Me jatkamme videopörssin kanssa sitten tänä vuonna. Eli muista huomenna live-lähetys on sitten 7 aikaan illan suussa sitten, että silloin se alkaa ja katsotaan minkälaisia videopörssiseikkailuja tänä vuonna sitten koetaan. Tää oli taas pitkä video. Kiitos tosi paljon, että jaksoit katsella tämän koko mälliin sieltä sitten ja toivottavasti tuli jotain niin kuin semmoisia virikkeitä siinä, että niin kuin innostaa koluamaan kirppiksiä, jos sieltä löytyisi sitten jotain kunnon harvinaista kamaa. Huomiseen, se on moro!